No niin, miten meni meidän päivä? Tässä jaksossa, no en mä oikeesti tiedä missä jaksossa tämä on, mutta ruvettiin Matin kanssa tekemään pakosarjaa. Ja tehtiin ensin tähän meidän Parksideen laadukkaaseen vannessahan tämmönen, mikä vaste tuo nyt on? Joo, vaste. Saadaan pakosarjaa aika vähän pätkiä. Hirvien kuulonen tämä on. Joku sanoi, että kuulostaa pölyimuurilta, mutta toi. Matti täällä hakkaa putken pätkää. Noniin, siitä seuraa. Prässäillään siis noita pakosarjan alkupätkää, noita pätkiä. Voi jopa pyö. Hieno. Käydään kattoo. Noniin, eli tässä on meillä tämmönen, joka jää se järeä lootu. Miksi tätä nyt sanois? Ja sinne tulis 6 kappaletta näitä. Matti teki tommosen erikoistyökalun tuuhonkin, niin saa painella. On sulla mittavaa vai menneekö ihan summassa? Vähän summassa näitä. Tuo. Se tuli kerrasta. Aha. Noin vaan. Se onnistui tehdä nyt niistä pätkistä. No kyllä tämä näyttäisi. Dodi, saadaanpa lisää pätkiä. Näytä nyt pari tässä ja Matilla on loput tuolla puristeltavana, niin nyt tähtäillään tuohon keskelle. Keskelle nuo ja heppaillaan tuohon kiinni. Viimeistä vielä. Aha. Eli painetaan pyöriksi tuo toinen pää, kun toinen pää on läjässä. Eikö vaan? Kyllä. Tässähän ne taas. Noniin. Sieltäkö tuli viimeinen? Viimeis viime. No. Vetääköhän tuo kalikka? No. Näytäpä. Oli kyllä hyvä. Joo, pelaa. Tähän väliin ajattelin sanoa, että ruvettiin Matin kanssa tässä ideoimaan, että miten me tehdään nuo seevaukset, kun ne on aina niin tympiä rälläkällä tehdä ja tulee aina erilaista. Niin tehtiin tämmönen oikein hieno telinen rälläkkää. Näyttää toimiva. Ainut vaan, että sillä ei putkia pysty. Tämmöistä käyrää. Putkia pystyy, tämmönen käyrä voi olla vähän. Me ei ole vielä kokeiltu, että miten se toimii tuo. Tässä me tehtaillaan. Testataan tätä käyrää. Tätä tulee ongelma. Joo. Me vielä vähän muokattiin tuota pienemmäksi, niin saatiin. Tuossa oikeastaan näkyykin aika hyvin. Siinä. Se nyt kuitenkin tuosta pystyy aika mukavasti pyörittelemään. Nämähän heppailtiin tässä, tai minä heppailin nämä jo kiinni kertaalleen, mutta Matti sitten muistutti, että miten olisi seevit. Sitten putsailtiin myös samalla vähän niitä. Ei kai siinä olisi, kun laitetaan läjää. Kyllä. Joo, ei kai siinä ruvetaan heppailemaan näin. Tuukko näitä tähän painaa? Voinko mä tulla, kun mä löydän, mihin mä laittoin rannaksi. Sehän on aika hyvä, kun lampulla katsoo kohdilleen täältä keskeltä. Ne jo. Tähän voi vaikka siirtää sen kuin levyllä. Siihen sais ensimmäisen
Jääkö ne kiinni? Joo. Lähdetäänpä kokeilemaan. Jaha. Sinne se. Tuo tulee ahas paikka tuolta takanurkasta, kun siihen tulee käyrä seuraavaksi tuosta alaspäin ja tästä pitäisi saada se 4 tuuman putki vielä menee. Ja hukkaportin putki myös. Nyt on teipattu nämä putken lähöt tänne ja Matin kanssa huomattiin, että meillä uhkaa tulla vähän paskatilanne tässä downpipen kanssa. Eli tämä välihän nyt on, mitä se on? Noin 90 milliä. Joo, ja meillä on 4 tuuman putki. Eli tällainen suurin piirtein. Ja niin kuin näkyy, niin päätimme, että tuosta aletaan sahailemaan vähän tilaa tonne ja tehdään tunneli tai semmonen kouru. Vaihtoehto olisi tietenkin ollut alapuolinenkin ahdi, mutta meille sanottiin, että se ei ole sitä kuitenkaan vaihtoehto. Se ei näytä hyvältä. Eli turbo pitää saada tähän. Tässä ruvetaan tekemään nyt sitten tähtäilen kollektoriin, eli tästä yhdistyy nuo. Ja meillä on tuolla konehuoneessa ongelmana tuo downpipen ahtaus, että no joutuu varmaan tulipeltiin tekemään aukkua tai tilaa. Ja meillä on tässä aika mielenkiintoinen homma. Me sahataan hannesahalla tosta. Testataan, että millainen tulee, jos sahataan vaan tosta ihan käsivaralla. Eli otetaan tuo vannesaha tuosta irti telineestä, kun se ei mahtunut paikalleen ja ei muuta kuin vetoi. Kokeillaan. Pitääkö sun eikö sitä kannatella vähän vai? No varmaan joo. Ei oo sormia välissä. Niin. Nyt kun se ottaa melkein koko matkalta, niin se vähän kääntyy tuo. Okay. Mulla on tuolla 5 milliä pelivarraa tuolla. No niin. Peli. Ihme, kun ei moottori saa. Joo. Pikkusen se kääntyi tuo loppu, pitää pikkusen hivasta siitä. Joo. Ennen kuin leikataan toinen puoli, niin mallataan paikka. Joo. Siihen. Tahtoiskohan? Otetaanpa siihen 10. Siellä tuonne. Siinä sitä rösyä. Joo. Siinä. Se on justiin se, mitä se pitää olla. No niinhän me oltiin tekemässä. Niin me oltiin. Viimeksi Matin kanssa päästiin tuohon kollektorivaiheeseen asti tukaan. Laitettiin se nyt tuohon hollille, tehtiin 1 kollektori. Aihio. Ja meidän pitää vähän lyhennellä ja käännellä ja väännellä sitä. Mutta eikö nämä tästä lähde menemään eteenpäin. Oliko meininki, että se katkaistaan nyt tuolta lyhennettä? Se pitäisi lyhentää sieltä ja pitäisi melkein saada mahdollisimman paljon pois siitä, että seuraavat putket ei tuu liian pitkiksi, niin sitä joutaa vähän ehkä hieroa. Päästä lähtee ylöspäin. Sieltähän se pitäisi mutkitella. No. Otetaanko tuo pois? Otetaan pois ja ruvetaan suunnittelemaan mitä tehdään. No. No. Se on kyllä komea. Kyllä se on asiallinen. Ruvetaan suunnittelemaan jatkoksi. Miksiköhän me tehdään aina tällä lailla, että... Ei aina, mutta nyt ainakin tehtiin sillä, että hitsattiin tuoda hepit noin, että jos se hepi laittaisi tohon, niin se olisi aivan nätti tuosta ottaa irti, mutta nyt kun se on tuolla, niin... Epäonnistu. Tulee iso ääni.
Sehän lähti aika nopsaa. Tästä me varmaan Matti puhuttiin. Siitä me puhutaan. Mitä me teemme nyt? Jotain tuotusta ja painetaan sitä vähän pyöriämmäksi ja niin, sovitellaan sitten se putkipaikka. Okei. Eli ei turrata tonne mikillä täytteen tuota rakua tästä. Molemmin puolella. Mä ajattelin, että sahatinko mä liikaa. En kannaa. No se... Kai se oli sahata, kun se nuo pätkät oli. No joo, niin se tietysti on. Lähdetään sitten sovittaa. No niin, eli mennään tässä. No mitä kaikkea? Mä en aivan passin tuohon, niin otanpa sen noin. No niin joo, kyllä. Mitä se näyttää? Näyttää sille, että hyvältä näin. Kyllä tässä nyt jotakin ei toivottua tapahtuu. Eikö meidän vielä vähän työstää se? Tää meni nyt perseelleen tää homma. Mä en täällä heppiäkään. Oliko ne sisäpuolella? Ei oo. No ei joo. Joo, kannattaa sitä rässillä painaa. No sitten. Siinä on se tanko siinä. Tai mikä pultti siinä oli siinä. Tämäkään. Sillä oli hyvä. Kunkkupultti. Sillä oli hyvä hakata irti. Niin. Kampiakselin pultti. Toimii. Oi paska. Mä nyt vähän epäilen, että tää meni sahattiin liikaa. Olisiko siinä? Joo. Ei mitä mä muutetaan. Katsotaan. Painetaan ensin vähän pyörimmäksi sitä ja katsotaan mitä tilanne vaatii. Joo, nyt tehtiin taas sutta vähän se. Eli sahasin liikaa tosta. Ja ongelma on siis se, että kun tästä lähdetään seuraavalla putkella menemään eteenpäin, niin meille jää tollanen. No tuo voisi nyt tosta tavalla tai toisella tietenkin täyttää tai viistää tai tehdä paloja, mutta ei me pakosarjaa haluta tehdä semmosia. Niin, Juhi sitten oivalsi, että taastaan irti nämä vielä, käännetään tuota kulmaa niin kuin jyrkemmäksi, eli näitä tuodaan lähemmäksi ja sitten viimeisenä sovitetaan tämä keskimmäinen siihen uusiksi. Eli rupeamme tekemään muutostöitä. Kääntyy järkeästi. Mihin suuntaan sä haluat kääntyä? Tuonne. Tuonne sitä. No niin. Tuo. Niin, sitä mä just sitten siitä. Joo, ootko valannut? Eikö tuo hieno? Tehdään tuommoinen. Joo, Se on lopullinen. se on lopullinen. Kyllä. Sovittaa nämä yhdessä. Ei, mua pitää välillä uskoa. Mitä? Mua pitää välillä uskoa. Ai joo. Näitä on IG:ssä sen verran tullut näitä hitsaudioita vasta, että jokakin tämmöisiä pitää osata tehdä niinkin ihan muutenkin. Aha. Onko joku muukin käyttänyt siis pizzalaatikkoa vai? Ei, kun ne käyttää paperia. Se on vähän Pysti. aika lähellä. Joo. Mäpä tuun. Aha, täällä on tämmönen kulkueste. Joo. Hopsansa. Mikäs buugi? Täällä ruvettiin irrottaa kojelautaa. Tässä tarkoitus tehdä tonne sille downpipeille tilaa. Puretaan nyt kojelauta ja nämä sähköt eistä pois. Että Varmaan sähköjäkin voisi tehdä paremmaksi. no joo, niitä siistitään samalla sitten. Saadaan nämä eistä pois.
Kuvataan tosiaan kojelauta Vex tässä vaiheessa. Toivottiin, että kaikkein helpoin otetaan pois, kun sähköjäkin saa tehdä paremmin. Tärälläkö jähän tulipeltiä, niin kaikki pois. Sitten vähän skipataan sitä rälläköintiä, sitä olisi jo aika tullekin saada nauhalle. Joo. Aika lähellä. Joo. Sitten kun se vielä passaa tähän, niin tää on ihan Eikö se ole aika hyvä? Alku on ainakin lupaa. Täällä on oikein ergonominen istua. Sitten täällä penkin kiinnitteiden välissä. Juu, kato tämäkin rettaa täällä. Onko käsi jännä? Mä oon aina halunnut. Tulee tarpeeseen. Okei. Tarvitko vene puhata? Ole hyvä. Mä syö sen. Hyvä syy. Tulee kuumeeksi. Ai joo. Om nom nom. Rekkipakja on. Tää on hyvä. No joo. Pitää olla tarkkana, ettei me mikään ekujohto poikki. Sitten se hauskaa. Kuka näitä tänne on laittanut näin hullun? Varmaan minä. Mä luulen, että mäkin ollut osallisena sillä. Osaatko saa vastuuta ohi? Äkkiä vaan kaikki kiinni tänne jotenkin. No on ne nippu sitten puolesta pysynyt kiinni, ei siinä mitään. Täältä nämä retkahtaa nyt niskaan. Loput saa tuosta sitten otettua. Näitten takia kun mä tänne kentän. Sekin on ihan tekemättä sitten. Niin joo. Tulee niin paska vitsi. Juhis on tämän pakosarjan jakso Schofield. Mikä Michael? Michael Scott. Joo. Michael. Joo. Että sitten tiedätte. Unsubscribe. Kas niin, Juhis teki meille uuden kollektorin numpaa. Ja sitten teippimallit myös siihen seuraavaan. Ai säätänä. Wow. Napataanko tähänkin? No, joo. Vieläkö tuota pientä? Totta kai. Se jää siihen. Niinhän me puhuttiin. Joo. Jaha. Joo. Kyllä se siihen asettuu. Kuka mulle nyt sanoo milloin tämä menee? Ja tästä tulee vielä 3. versio, kun mä tämän saan halvasta. Aika hyvä. Oh. Nappi kiinni. No niin. Mistä Matti? Lähdetäänkö koittaa? Nyt se olisi hyvä olla kuitenkin se oraali. Mikä? Sinne olisi hyvä olla se oraali. Niin joo. Kuitenkin. 11 hylsy. Se on se hylsy siellä. Ja missään muualla maailmassa ei käytetä 11 hylsyä kuin Pemarit pakosarjassa ja imusarjassa. Saapa nähdä. Miten tää meni vielä kauemmas tämä toimia? Miten tässä näin kävi? Yritettiin tulla ylöspäin, niin tultiin alas. Totuus on, että meidän pakosarja on ylipohjassa. Haittaako jos pakosarja puhaltaa ylipohjassa? Kyllä se täältä saa näin, mutta tulee kyllä kiinni se mitään jää. Siihen ei jäänyt, oliko 10 senttiä, kun laittoi 2 mutkaa perään. No niin, miten meni meidän päivä? Joo, meillä on tällainen tilanne nyt, että meillä on kollektori tulee tänne hammastangon tienoille. Eli oikeesti tämä ampuu tänne niin kuin sanoin tuossa aiemmin, ylipohjilla melkein, mutta siis näin lähellä hammastankoa. Ja me halutaan sitä vähän kauemmas hammastangosta, niin käännetään tuohon tommonen kulma.
Jos saadaan tollanen ja saadaan päästää sillä sitten niin ehkä paremmin täältä sitten ylöspäin takaisin. Arveltiin tässä vaiheessa kokeilla turbomallausta tuohon paikalle. Kun sen pakosarjan kanssa on sopimaan tosi järkevästi. Niin. Alkaa. Jep. Ruvetaan kokeilemaan paikalla. Janihan sanoi, että sen pitää olla esille. Kovin esille sitä saada, jos me pidetään mitoituksesta kiinni. Jos se olisi... Mutta ei voi varmaan ota enempää reskiä repiä siitä, että tulee. Meillä on siis tietyt mitat, mitä tuohon pakosarjalla on. Ei voi laittaa sitä niin tänne. No voidaan laittaa, mutta se voi näkyä sitten moottorin luonteessa. Joo. Tehdään se Juhiste. Pyllistelee. Ei tarvitse kuultaa.